Täällä ollaan Kopparneen siis Veetin kanssa ja tämähän on tuttu paikka se meidän retkitubettajan videolta, jonka linkkaan tuohon ylös ja on täällä käyty muutenkin, mutta nyt otetaan talvea vastaan. Etelä-Suomen ensimmäiset sateet alkoi tuossa 15 minuuttia sitten ja tänään lauantai pitäisi tulla aika paljon lunta, mutta sitten vielä huomenna on luvassa vieläkin enemmän, mutta meillä on kuitenkin jytkykamiina ja jytkykotateltta ja tarkoitus olisi täällä viettää vähän viikonloppua Veetin kanssa ja Veetillä on tämmönen metallipaljastin mukana, mutta saa nähdä vähän onko maa roudassa tai sille liian kovaa kaivamiseen, mutta ei tää nyt oo kuin silleen pari astetta pakkasta, mutta kuitenkin. Niin. Tervetuloa meidän talvitelttailu retkelle mukaan ja laitahan kanava tosta tilaukseen, jos et ole vielä laittanut. Ja, lähdetäänkö Veeti lounasta tekee heti alkuun? Me ollaan tultiin tähän suoraan lounasajan tienoille. Kello on 12.45 ja syödään ensin ja sitten mennään vähän tullaan takaisin tänne ulos vähän tekee asioita. Tervetuloa! Laitetaan seuraavaksi kamiina paikoille. Meillä on Veetin kanssa tää ikkunallinen Nordentin Crew Stainless. Oliko se Crew Stainless? Taisi olla. Niin, löytyy kanavalta videokin siitä. Niin, siitä vaan sananen, että ei ole mikään todellakaan ultralight retkeilijän kamina, koska tää painaa 17 kiloa kaikki ne hilppeineen, mutta tää on hyvä tällaisilla reissuilla, kun ei tarvitse kantaa kauhean paljon tai pitkälle ja sitten toisaalta niin mä tykkään tästä kaminasta erityisen paljon sen takia, kun tällaisella kovatuulisella säällä niin kuin tänään, niin tuntuu, että sellaiset kevyet titanikaminat, ne vaan niin kuin pyörii tuulessa, niin tää on todella jämäkkä ja sitten tosiaan nämä piipun pätkät on kans ihan kunnon rosteri, että nää ei ole mitään sellaista niin kuin paperia, vaan kunnon paksuun rosteri ja nämä mahtuu kuitenkin kahta lukuun ottamatta tänne kaminan sisälle, mutta se siitä, kattokaa se esittelyvideo, jos kiinnostaa tarkemmin. Ei tehdä nyt tuli lounaan takia, kun on kuivamuonat. Vedetään tästä lounaaksi ihan pikaisesti, niin päästään sitten vielä tekemään asioita. Niin. Sä saat vietitän tässä on tattaria ja kalkkunaa. Musta on ihan ok. Mä annan tän sulle, koska mulla on itellä tommonen aika tylsä perunamuussihommeli, niin ota se tää. Mä laitan aika paljon siihen nyt nestettä, että ole varovainen. Se on vähän sellaista ehkä... Keittomaista. No ei ne sen keittoa on, mutta... Keitto on mulle. Mut kuitenkin vähän sellaista löysää, niin Tällä niinku... Aja päälle sitä. Se oli se pointti. Et suuhu kaikki. Tää pekoni ja perunamuussi. Kuulostaa siis sille aika tylsältä, mutta tää on musta aika hyvä makuna. Onko se syötävää? Oh, tässä on riisiä ja sanaa. Syödään ja lähdetään suppailemaan tonne vielä niin kun tulee pimeä. Täältä vois Veeti löytyä kun piippaa täältä, niin jotain kolikoitakin ja kaikki. Täällä on kesällä käynyt paljon porukkaa. Löysitkö jotain? Sitten sitä hälyttää, että siinä on siinä. Tuolla. Me pitää saada tässä. Susta on tullut aika hyvä tossa etsimisessä. Sä oot niin paljon treenannut sitä. On. Ja tää tullut videoja. Joo. Niin kuka sun suosikki tubettaja on? Toi Partamaani etsimään. Partamaani. Joo. Se on aika uusi kanava se Partamaani. Mäkin oon kattonut, sillä on hienoja videoita. Mutta Joo. Se on aika uusi kanava. Liian paljon. No, tää roska. No, ota roska. Aina talteen kuitenkin nää roskat. No se tuli, mulla on tää löytöpussi. Mulla pitää ostaa sulle tietysti semmonen kunnon löytöpussi. Mitä toi on vähän silleen parempi kuin ei mitään, mutta Mutta hyvä toi ei oo mitään. Joo.
Jes. Mitä tota on? Pakko kehua, mä ostin tota uudet hanskat, kun mulla ei ollut oikein sellaisia viime talvesta oppineena, niin tota, sellaisia kunnon niinku, tota, kosteuden kestäviä hanskoja sit sellaisiin tilanteisiin, kun ollaan tota, hiihtovalluksella ja sitten saattaa helposti niinku, hanskat kastuu, kun tekee kaikki lumen kanssa hommia, telttaa, pystyttää ja muuta, niin sitten löysin aika mukavat siinä mielessä, että tässä on tota, nämä Black Diamondin hanskat ja näissä on tämmönen jännä homma, että nämä muuten ihan normihanskat, niinku sormikkaat ja olis nää nyt -4 vai -9 reitatut, ettei ei mitenkään kovin kovalle pakkaselle, mutta se erikoisuus mikä näissä on, niin täällä on tällainen huppu, minkä voi vetää tota, tohon sormikkaan päälle ja tää on tuulen kestävä ja tota, todennäköisesti aika hyvin kosteuttakin kestävä tota, huppu, että sit kun esimerkiksi hiihtää niin tota, voi vetää nää tota, kortosmit tähän päälle ja sitten tota, kun haluaa näprätä jotain, niin nää saa tästä tota, sivuun ja sitten vedettyä tota, tänne niinku pois tieltä, että ne tos lörpöttelen, niin tota, ei ole mikään maksettu mainos, halusin vaan kertoa, että aika niinku silleen, että sain tota, ihan kiksit, kun tämmöisestäkin asiasta kuin hanskat. Ne on tosi mukavat ja ei ollut kalliit ees. Niin tota, mutta ei mainosteta sen enempää, koska tää ei ollut mikään mainos. Mutta ihan vinkkinä. Mä en ollut nähnyt tällaisia koskaan, että on tämmönen niin kuin systeemi. Ihan samaa. Oudon näköinen kapistus. Taivo. Ei nyt kaivo, se on joku tota... En tiedä mikä. Taitaa olla Uuvi, joka tän nykyään omistaa, eli Uudenmaa virkistysyhdistys tai joku tällainen näin. Mut kuitenkin niin tota... Täällä on silleen jännä historia täällä paikalla, että joskus 60-luvun lopussa Imatran voima ostetaan ja tännehän kaavailtiin silloin ydinvoimalaa ja tota... Mulla on vähän takki kääntynyt sen ydinvoiman kanssa, että mä oon ollut silleen perinteinen niin silleen vihreä, että mä oon aina ollut vähän sitä vastaan, mutta tota, sitten nyt kuitenkin näinä aikoina, energiakriisin aikoina, niin tota, sitten on ehkä se ydinvoima alkanut tuntua pikkasen silleen paremmalta ajatukselta, mutta sitten tietenkin tota, on siinä sitten toinen puolikin, että sitten että onhan se aikamoinen targetti sitten tota viholliselle, jos semmoinen paikka joskus tulee, mutta tota, en tiedä, ei puhuta niistä ikäviä asioita. Mutta joka tapauksessa hieno paikka, täällä on tota, luontoarvot on kyllä kohdallaan täällä ja täällä on tosi hienoa luontoa ja vähän silleen harvinaisuuksia. Esimerkiksi kangaskiuru pesi täällä ja sen takia täällä pitää olla koiratkin kytkettynä ja tai joka paikassahan nyt pitää olla, mutta täällä on tota, erityisen tärkeää se asia. Ei pidetä koiria vapaana, mutta tota, tuu ihmeessä käymään. Täältä on tosi hieno paikka. Ei tänne tarvi yöksi välttämättä tulla, vaan tossakin näkynyt päiväretkiilijöitä vaikka kuinka paljon, vaikka tällainen haastava keli, niin tota, silti on muutama auto tuossa parkissa ja sitten molemmilla tulipaikoilla tossa niin on porukkaa. Mutta, tota, kova tuuli on. Samat pahoittelut kuin monta kertaa aikaisemminkin, eli varmaan suhisee siellä luureissa tai kaiuttimissa tota, aika paljon ja varmaan toi veetin piippaaminenkin siinä tota, kuuluu, mutta tota, veeti tykkää tosta hommasta tosi paljon ja se fanittaa sitä Partamaani, joka on tota, se, sillä on YouTube-kanava ja se tekee tota samaa hommaa ja veeti katsoo aika paljon niitä videoita ja myöskin kalastusvideoita ja Sopuli katsoo aika paljon ja mitähän niitä tulikaan, mutta kuitenkin. Mulla tuli just se täs, tota, vähän se tarkoituskin, että veetin kanssa entistä enemmän nyt retkeillä. Tota, kun tietää, että se tykkää tästä niin paljon, niin, tota, tota, niin pitää pojan kanssa tota, vielä käydä, kun on kuitenkin vielä, tota, tota, niin, voi sanoa kuitenkin lapsi tai nuorihan tietysti tota, virallisesti on nuori, mutta sanotaan, että ei ole vielä aikuinen, niin tota, sitten, tietenkin asiat on erilaisia silloin, kun ollaan aikuisia noin. Niin. Kiinnostaako sitten nämä hommat, mutta nyt ainakin tällä hetkellä kiinnostaa tosi paljon, niin ajattelin ottaa veetiin
ei vielä messiin näillä retkillä. Ja riippuu tietenkin vähän retken luonteesta. Että aina kun, et sit kun mä lähden yksin, niin sitten ne on silleen tota, aina vähän haasteellisempi ehkä. Tai mä haastan itteeni lähinnä ja sitten enemmän sitten ehkä Veetin kanssa on silleen tota, vähän lungimpia tota reissuja. Mutta onpa hienot maisemat tässäkin. Mikäs se? En mä tiedä. Divi. Tommonen. Tää on kyllä ihan sellanen murenee. Niin se murenee, mutta mitä se on? Välikahvit tähän väliin. Kello on tota... Se on vasta 4, eli ei viittitä ihan laittaa vielä tota... tulia kaminoin, niin tota... Säästetään vähän puuta, mutta alkoi kahvihammasta kolottaa ja vähän sellainen vilposa keli, niin tota, Veetikin on itse asiassa opetellut juomaan kahvia, niin tota, ei kai siinä. On tää kaasukeitin kyllä kätsä, vaikka onkin kamina, niin ei nyt ihan viitti tota yhden kahvikuppasen takia tota, laittaa tulia. Kahvina mulla on tällä kertaa Cafetorian tuota, Napoleoni, joka on tämmöstä niinku ranskalaista paahtoa, tosi tumma. Toimii aika hyvin tossa tuota, aeropressissä, mitä mä aina tykkään retkillä käyttää, että aeropressi on niin helppo pitää esimerkiksi puhtaana. Ja sit mikä tässä on niinku oikeastaan tuota, viime videoaiheeseen, eli nokipannuun verrattuna, niin tuota, hyvä juttu on se, että kahvia kuluu paljon vähemmän, eli käytännössä mut niinku nokipannu ongelmaa vähän se, että sitä kahvi kuluu aika paljon. Noin, sitten vielä tota mäntä siihen päällä ja odotellaan pari minuuttia ja tehdään samalla Veetille tästä kahvit. Veeti tykkää tästä tota tällaisesta valmis pikakahvista, missä on sokerit ja maidot. Haluatko sä Veeti itse tehdä? Joo. Sä voit itse tehdä, jos sä haluat. Kiitos muuten kaikille, jotka olette käyneet katsoa niitä uusia nettisivuja. Siellä on käynyt aika paljon porukkaa ja sitten mä oon lisännyt sinne vähän uusia artikkeleita ja sitten jatkossa tulossa kaikilta näiltä samalta reissuilta, tai ei nyt kaikilta, mutta joiltain näiltä ja sitten myöskin vähän jotain, mistä ei ole tullut videoita ja vähän sitä sun tätä, niin käy ihmeessä ottaa haltuun ja tilaa se uutiskirje. Kippis vaan, haluuks Veeti tuota kahvin kanssa keksiä? Annan täältä sulle. Ole hyvä. Tuossa on tämmönen yläpohja tuossa tota, kaminan palotilassa, eli se kierrättää se palokaasu ja se palaa kahteen kertaan ja tuossa on tota, tommonen tota, korvausilman tai ilmanottoaukkojakin on niin kuin kahdessa tasossa, eli tuonne palotilaan ja sitten tuonne yläpömpeliin löytyy omat tota, aukot, mistä se hörii ilmaa. Niin tarkoittaa käytännössä sitä, että tuo kamina palaa normaaliin puhtaammin, eli se ei tota,
tää sisätilassakaan, kun mä ennenkin tota käyttänyt, niin ei haise ollenkaan semmonen savu eikä muuta, että se polttaa sen tosi puhtaasti ja tota, työntää tonne piippuun. Niin mä oon kyllä ollut tohon kaminaan erittäin tyytyväinen, että tota, jos ei ole pakko olla semmonen kevit titaanikamina, niin otan kyllä aivan ehdottomasti ton kyllä mielellään mukaan aina retkelle. Tässä ruoanlaitot just käynnissä. Mulla on tässä kermaperunoita tässä kaminan päällä. Näkyykö? Näkyy varmaan. Ja vähän mennyt tämmöiseksi messaksi itse asiassa. Mä, oliko se jotenkin tuossa tota, kuljetuksessa ehkä tota vähän tolleen, mutta ei se makuun vaikuta. Mä oon tehnyt monta kertaa sen virhe, että pannu ei ollut tarpeeksi kuuma, kun mä rupean paistelemaan pihveä, niin nyt mä haluan varmistaa, että se on tota lämmin. Ja tietenkin aina kun kaminan päällä kokkailee, niin erityisesti öljyn kanssa saa olla tarkkana, ettei tota, tuohon kaminan pinnalle kyllä ei tota, niin kannata tiputtaa yhtään mitään, koska sit se käryy täällä. Ja se ei ole sekään kiva homma. Olen tehnyt senkin virheen elämässäni. Tässä minuutti pihvei laitetaan. Hyvä kun pannulle mahtuu ees. Peruna nyt veti vähän tällaista messoa. Tää on vähän niinku perunamuussia. Täällä on aina häiritä. Aika hyvät ruuat, mutta näkisittepä tota, ja kohta näettekin, niin meidän iltapala miltä se näyttää, mutta tässä on aika. Neiti voi näyttää vähän kameraa, mutta älä kippaa sitä. Maistetaan nyt, tota, kun te tietenkin odotatte, että onko tämä mun mielestä hyvää vai pahaa, niin tota. Oho, tää on kyllä todella hyvää veti. Ei se haittaa vaan sen perunan tästä mössöä. Päätänä. Mulla on ainakin kuuma. Eikö sulla ole kuuma? Ei. Ei oo. Jalasta on vähän lämmin, mutta mä oon ihan tota, ihan todella lämmin. Onko sun lämmin? Jalasta, mutta jos mä näin, niin tulee lämpöä. No. Mulla on tämmönen pieni valurautapannu tätä varten ja sit on tota kiekko Camembert-juustoa. Nää ei oo mitään ihan tällaisia tota kevyitä nää meidän tota, neiti ja mun retkieväät, mutta heitetään tuo juusto tuohon pannulle. Ja sitten tota, pistetään foliokansi siihen näin. Ensin tuohon kaminan päälle ja sitten kohta varmaan joudutaan ottaa sitä vähän pois siitä. Ja pari päärynää lohkoiksi. Näistä kannattaa leikkaa sellaisia pitkulaisia, mitkä on helppo tota. No näette sitten. Ihan tää ei mennyt niin kuin mä kuvittelin. Mä luulin, että mä olisin saanut tota. Olisin saanut tän sulamaan silleen kokonaisena ja sit mä olisin tosta vetänyt tota puukolla tän niinku kuoren tosta auki ja sitten et sieltä sisältä olisi sit niinku paljastunut tota. Se olisi ollut hienon näköinen. Mutta eihän se makuun vaikuta, eli tässä on veti tota sun päärynät. Eli käytännössä idea on siis se, että otat päärynän, sit kaapaset täältä tota juustoa ja keksi ja tota kaapasta tosta tota juustoa ja aika hyvä. Pakko sanoa, että on kyllä niinku onnistunut iltapala tota niin. Vai mitä? Onks jees? Oh. Tätä teidän kyllä pitää kokeilla. Tää on kyllä pakko sanoa, että aika hyvä. Kyllä mä luulen, että me laitetaan nyt tota Veetikas tässä pillit pussiin ja
kyllä mitä tuonne makuupussiin nukkumaan, ja tää kello tulee tässä kohta niin pikkasen yli 10, niin hetki tässä pötkätellään vielä ja mennään nukkumaan. Niin ollut tosi hauska päivä kävellä tuolla. Käytiin tuommoisella pitkällä kävelylenkillä, Veeti piippailisin laitteellaan, se itse otin vähän valokuvia tolleen, niin oli kyllä tosi makeeta. Niin. Tai kyllä silleen suosittelen kyllä ehdottomasti kaikkiin tulemaan tänne retkelle, vaikka ihan päiväretkelle, kuten jo todettiin tuossa. Niin semmoisen oikein hyvin soveltuu tää paikka ja tolleen. Niin. Ei tässä muuta, saa nähdä paljon huomenna lunta tullut, koska sitä on sääennusteet lupaa. Tulee tässä niinku koko yö ja itse asiassa huomisen päivänkin ja tälleen, niin pitäisi olla huonoa ajokeli. Etelä-Suomessa ja tolleen, mutta saapi nähdä, minkälainen on tilanne, kun herätään ja aamukahvit keitellään ja katsotaan teltasta ulos. Niin silleen, nähdään aamulla. Hyvää yötä. Olisi huomenta. Aika paljon tullut lunta nyt yön aikana. Ja mukava istua täällä teltassa, kun laitoin just äsken kamiinaa tulet. Ja, silleen kuitenkin aika kylmä oli yöllä. Ihan kunnolla oli kuitenkin pakkasta. En tiedä, oliko 3-4 astetta enempää, mutta kuitenkin siinä kun muutama kerran, pari kertaa heräsin yöllä, niin oli kyllä vähän silleen viliposta, niin oikein mukava täällä teltassa istua, kun on kaminassa tulet ja lämmintä kahvia mukissa. Ja kello tulee kohta 10 ja Veetikin äsken heräsi ja lähti käymään vessassa, mutta laitetaan tässä pikkuhiljaa aamupalaa ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan. No niin, haluatko sä Veeti aamiaista täältä? On kylmä savulohi, tuorejuusto, paprika, voileipiä ja sitten on vielä tällainen skyyri, niin etköhän sä näillä pärjäile. No mitäs mieltä? Onks ihan ok? On hyvä.
Oh. Aika hyvä. Se joku ulkoiluttaa koiraa haukkuu tää. Ei olla erämaassa. Tuli tossa mieleen äsken, kun koira haukkui tossa ja joku käveli tosta pelta ohi, niin tällaisissa paikoissa on ihan mukavaa, että ihmiset liikkuu ja käy luonnossa ja tolleen. Et sitten kun haluaa mennä erämaahan, niin se on asia erikseen, mutta tuli siitä mieleen, että kun nyt täällä Helsingissä keskustellaan siitä Helsingin omistamien alueiden liittämisestä Nuuksion kansallispuistoon, eli käytännössä niitä vaakkoita ja mitä niitä nyt oli siinä Nuuksion kansallispuiston liepeillä. Ja sitten siitä on jonkun verran herännyt niinku keskustelu, että onko se niinku hyvä juttu vai huono juttu. Ja sitten yksi niinku silleen, minkä takia siitä ideasta ei tykätä, on se, että sitten loppuu niinku yöpymisoikeudet, jokamiehen oikeuksin. Niinku, että siellä ei saa enää vapaasti sitten jokamiehen oikeuksilla niinku esimerkiksi yöpyy telttailla, mutta sitten toisaalta mä oon vähän itse sitä mieltä sitten, että kun minkä takia kansallispuisto ylipäätään perustetaan, niin sitähän ei perusteta niin kuin mette ihmisten takia. Eikä sen takia, että joku saa tai ei saa telttailla tai retkeillä, vaan se on suojeltu alue ikuisiksi ajoiksi. Tarkoittaa sitä, että nämä tulevat alueet olisi sellaisia, mitä ei koskaan tulla kaatamaan maan tasalle puista ja sitten rakentamaan kerrostaloja täyteen, kun sellaista painetta täällä Etelä-Suomessakin aika paljon on, niin mä ehdottomasti kyllä kannatan sitä hanketta, koska musta niinku kansallispuistoja saisi olla Suomessa ihan niin paljon kuin vaan mahdollista, koska se on sen kuitenkin sen suojelun takia niitä perustetaan, eikä meitä ihmisten, niinku retkeilevien ihmisten takia, niin se pitää aina muistaa. Ja sitten jos haluaa retkeillä yksin tai jotenkin, niin sitten pitää mennä, jos pelkää sitä, että on liikaa porukkaa, niin niin sitten on mentävä vähän syrjempään. On muuten hyvää jotenkin. Huhhuh. Toimii hyvin aamupalana. Kyllä me varmaan vehtikossa laitetaan teltta ja kamina tuosta purkuun. Osakamoista on jo kannettu autolle ja siellä on aika paljon lunta, mutta kyllä me täältä varmaan liikkeelle päästään. Nyt en tiedä, ehkä semmoinen 10-15 senttiä tullut lunta, mutta niin kuulemma Helsinkiin luvattu vieläkin käsittääkseni jopa enemmän tänään. Ja sade jatkuu, mutta se aina välillä taukoa kuitenkin ja tulee semmoisia himmeitä tuulenpuuskia. Mutta linssi on ainakin ihan märkä. Pahoittelen sitä, se on jäässä. Mä kävin äsken tuossa vähän kuvailemaan, mutta en mä nyt jaksa tätä ottaa sen takia uudestaan. On vähän sumonen kuva, mutta oliks Veeti sulla kivaa? Ainakin ehkä saattoi olla viimeisiä metallipaljastusretkiä, vai? Joo, toi maa on niin jäässä, että vaikea hakata tätä. Niin vaikea tietysti silleen pitää tietysti ihan mä sain tietysti tuonne tuoppiin, mutta sitten se menee, niin sanotaan nyt vaikka miinus 10, niin sitten pitäisi tietää, niin pitäisi olla niin, joku rautakanki, jolla hakee. Tai sitten tumma vesi, sitten sulatat sen, tietää. Niin, tietää, sitten sä sulatat sen. Siis se jäätyy uudet. Keität 5 litraa ensin vettä ja siinä menee joku puoli tuntia ja sitten sulatat sen niin. Maa ja sitten tietää, että löytyy joku sellainen pullonkorkki. Niin ja sitten sun pitäisi jotain tohta tehdä samalla tavalla. Menee aika paljon vettä. Mutta onneksi on luvattu kai vähän lämpimämpää keliä ilmeisesti tässä. On luvattu. Niin sitten ehkä sekin homma vielä onnistuu tänä vuonna. Musta tähän on tulossa. Niin. Ja sitten tulee tää lumi. Mä toivon kyllä, ettei tää lumi sula, että tää no, säilyy. Katsotaanpa. Mä en tiedä. Toi voi, että muuttuttiin toi lauantaisää. Tuossa sanottiin, että tulee vettä, mutta katsotaan. Toivottavasti ei tule. Mut jos se menee pattasen puolelle, se voi muuttua lumisateeseen. Näin on. Mutta joo.
siellä on muutama ihminen odottelee tota, että nämä meidän höpinät tästä loppuu. Pistetään ne tota höpinät pakettiin ja kiitos sulle kun katsoit tämän videon. Ja jos tää on sulle uusi kanava, niin laitahan tosta kanavan tilaukseenkin. Ja käykää siellä meidän meikäläisen nettisivulla vettis.netissä tota, katselemassa. Sinne tulee artikkeleita. Tota, en tiedä tulisiko tästäkin reissusta, mutta tota, aina sellaisia matalakynnyksen juttuja ja sitten ehkä jotain diy-juttuja. Siellä on kanooti puuosien tota, öljyämisestä tehtyä juttuja ja ties mitä tota, reissuraporttia ja tollaista ja lisää tulee koko ajan. Käyhän siellä. Ja, mutta me nähdään seuraavassa videossa taas ja kiitos Veetille tuota retkiseurasta. Kyllä. Eikö se ollut kiva? Oli. Haluatko sanoa vielä jotain katsojille? Mitä mä sanoisin? No. Toivottavasti hyvää. Talvea tai no. Tää on jotain. Marraskuuta. Aina. Ei oo vielä talvi. No eikö tehän nyt oo jo talvi? No on täällä vielä talvi, mutta joulun jälkeen tulee. Tai ei oo joulu. Niin no tammikuussa ehkä tulee sitten no, yleensä kovimmat pakkaset. Mutta sanotaan, kun mennään tonne totiin, niin tuinta paljon lunta siellä on tosiaan ihan polvea asti. En, mutta ehkä vähän on enemmän, mutta katsotaan. Noniin. Mutta. Heippa, nähdään seuraavalla videolla. Moi moi. Se oli hyvä höpinä.